Kaikki ikiaikaiset suuret jokireitit, Lapin legendaarisille metsä- ja riistamaille, lähtevät Pelkosenniemeltä. Kemijoen pääuoma haarautuu kylän yläpuolella Kitiseen, Luiroon ja Kemijokeen. Pelkosenniemi on siis Lapin jokiväylien kannalta merkittävä solmukohta. Lapissa tieverkostot kehittyivät nykyiseen muotoonsa vasta pitkälle 1900-luvun loppupuolella, ja siihen asti alueen ihmiset hyödynsivät paljon jokia liikkuessaan pitäjästä toiseen. Jokia on myös aina hyödynnetty tavaroiden liikuttamiseen, kuten ihmiset ovat tehneet jo vuosituhansia. Pelkosenniemellä tällainen uittohistorian ilmentymä seisoo ylväänä suoraan jokitörmällä. Niin, no se on tosiaan tuoltu sitten Venäjän puolelta. Se on ollut kouluna siellä ja se minun isän isä on ollut siellä aikoinaan Venäjän puolella Savotoilla. Ja se on ostanut sen talon ja sitten se on uittamalla tuoneet tänne kevättulvien aikana tämän rakennuksen. Ilmeisesti nippuihin pantu silloin hirret ja ne on pantu veen varaan ja se on tullut sieltä. 1880 on ilmeisesti tehty tämä rakennus. Puutavaraa virtasi Pelkosenniemeen viime vuosisadan alussa kaikilta sen yläpuolisilta pääväyliltä. Pelkosenniemen strategisesti tärkeä sijainti myötävaikutti siihen, että kylän läpi kulki paljon uitto- ja metsätyöväkeä matkalla Lapin Savotoille. Kemi Oy aktiivisena puun ostajana ja metsäyhtiöt yleisesti toimivat näkyvästi Pelkosenniemen alueella. Kemijoen uittoyhdistys perustettiin vuonna 1901. Uittoyhtiön kulta-aikana 60-luvulla jopa 75% puutavarasta tuli Pelkosenniemen yläpuolisilta jokialueelta. No Venäjän puolelta tuli suurin osa siitä puusta, mikä tuli sinne Kitiselle, taikka sinne Vajukosken yläpuolelle. Siinä oli 11 kilometriä hinausmatka Vajukosken altaalla. Siellä meni semmoinen 2-3 viikkoa aina keväillä. Sieltä tuotiin se sama laiva, millä hinattiin siellä Vajukoskella, niin se tuotiin tuonne Kokkosnivalle. Ja siinä samoja puita ajettiin taas alas. 51 olen syntynyt ja siitä mitä muistan eteenpäin, niin joka vuosi on. Se oli jännä. No ei yhteen kerran kotona oikein kiitelty, kun se oli kans ensimmäisiä. No ne ei ollut vielä uitto alkanutkaan, tuli niitä karkupuita, että se oli tosi korkealla. Niin siinä jäi vielä tukialta ja pyöräisi, että niin kumikeikä toimi vähän. Kummat lähti jonnekin virran matkaan. Niin oli vielä aika uudet kengät, niin siitä nyt ei kiitelty kovin paljon kotona. Rajan takaa tulevan puun lisäksi yksityiset metsänomistajat ja maatalojen isännät möivät omaa metsäänsä jokiväylien varsilta. Revolalla oli aika paljon työmaita sitten. Tehtiin talvet, oli metsurina, niin Savukoskella ja Viitarannan välillä pantiin sitten käsin niitä tukkia ja pinotavaraa veteen. No sitten 70-luvulla jo ihan vanhempana niin metsäraktori jonkun verran yhtenä kesänä, mutta se nyt ei ole varsinainen uittotyötä, se oli vain aputyötä. Pelkosenniemellä sijaitsee useita uittoroikille tuttuja ja tärkeitä paikkoja. Kohteet asettivat uittotyöhön haasteita, mutta ainutlaatuisuutensa ansiosta niihin liittyy uittolaisten keskuudessa paljon tarinoita. Esimerkiksi Jänkäläinen, Loukaskoski ja Alaköngäs ovat yksiä Lapin suurimmista vielä vapaana virtaavista koskista. Keminsaaret ovat vertaansa vailla oleva saari- ja suistoalue. Kokkosnivalla sijaitsi uitolla iso Kitisen tukikohta. Kitisen tukikohdan venevarasto on taltioitu Lapin metsämuseolle. Venevaraston vieressä seisoo myös alempana Kemijoella Koivun kylässä sijainnut uiton pirtti. Tämä on se teräväpää, missä asuu se kymppi, ja joka oli samalla sitten uiton kympin konttoriikin, jossa laskettiin tilit ja laskettiin varmaan sitten kaikkia siihen uittopiiriin, missä se pirtti oli, niin siihen liittyviä kustannuksia. Ja
seurantaa. Kun tämä on pirtti, jossa ei ole sitä keittiötä tuossa välissä, kun tässä on vain nämä 2 huonetta, niin se kolmas yksi versio on sitten, että siinä on erillinen keittiö näiden välissä. Ja silloinhan tietenkin ruoan tekeminen tapahtuu siellä. Ja sitä varten on sitten se niin sanottu elämänluukku, seinässä reikä, josta kokki antoi sitä ruokaa jätkille. Mutta tässä tapauksessa, kun sitä ei ole sitä keittiörakennusta, niin tässä on tulisija tässä vieressä. Uittolaiset pidettiin leivässä myös jokivarsissa. Uiton roikkien luokse kokit kulkivat erillisillä kokkiveneillä. Siinä oli keskellä venettä se helle ja sitten semmoinen iso puulaatikko, missä oli ruokatavarat. Siellä oli lihapurkkia ja kaikkia, että semmoista mikä säilyypi. Ja maitoa matkan varrella ostettiin seljän perästä ja kun liikutettiin, niin siinä oli aina lämmin vesi, kattila valmiina, niin kun lähdettiin jatkamaan matkaa, niin nostettiin veneen pohjalle kattilat ei kaavu. Pelkosenniemeltä puut jatkavat matkaansa kohti alapuolella sijaitsevaa Kemijärveä. 2 alueen uitolle tärkeää paikkaa sijaitsevatkin ihan paikkakuntien rajalla. Vielä 1960-luvulle asti Pelkosenniemen läpi tulleet puut oli pysäytetty javarusvastuulle. Vedenpinnan säännöstelyn takia puita alettiin kerätä hinattaviksi tarakoiksi jo Autioniemessä. Siellä Kitisen, Luiron ja Kemihaaran alkulatvoilta lähteneet tukit tapasivat toisensa jatkaakseen matkaa yhdessä aina Pohjanlahden Kemiin. Ikänsä kiinnostanut, kun tuossa ollut joella hurrannut noita laivaa koko ajan. Sitten mä pääsin äitin veljen matkaan, niin se otti minut roppumieksi. Siinä oli se kaikki, että tarakan kiinni laitto ja laivahuolto, kartaani ja rasvat tietyn välein piti rasvata, ettei vettä mene boksiin tulee. Sitten se oli monesti katto, kun kävi Pelkosenniemessä, niin tuohon Autioniemestä niin Mairisaaresta oli se joki täynnä puita. Pirttijärven Ossi oli silloin pomona. Näistä kuskeista oli pula, että niitä ei tahtonut löytyä, joka olisi voinut ajaa. Roppumieheksi kyllä oli tarjokkaa. No niin Ossi mulle viskuttelee, että kuule, rupia ajamaan sinäkin. Minä, että no saatan minä ajaa, mulla ei ole kyllä paperi. No niin, Ossi sanoi, että kuule, hän hommaa paperit. Meidät vietiin vain sinne seljälle ja kulussa oli ihan laivaa. Ja siitä jatkettiin hinausta. Sattuiko, kun ne tuli töihin, niin soitettiin, että tuolla Tapioniemessä on menossa, että menkää sinne turrivaihtoon. Sitten tuli laiva ja vaihdettiin, luovutettiin tarakka, se antoi meille aisa, että tuotiin tänne sitten. Vuorotellen nukuttiin. 8 tuntia aina ajeltiin ja pakkohan silloin oli nukkua, niin kun Kemijärvellä hinattiin, niin siinähän oltiin viikko. Yhden kerran tuli kova etelätuuli, niin me hätäydyttiin, justiin saatiin keula rantaan ja köysi puuhun laivan keulasta ja saatiin kiinni se ja siinä odoteltiin niin kauan kuin myrsky meni ohi. Ja sitten jatkettiin vain matkaa, ei siinä mitään. Jonkun verran ehkä puita meni siitä, kun se myrsky riepotteli sitä tarakkaa. Se näkyi hinauksessa, että se oli lyhempi aina se työjakso sitten silloin 80-luvun lopulla. Ja oltiin työmatkalla, tai metsätöistä oltiin tulossa, niin se kaveri tiesi, se oli kuullut, minä en ollut sitä kuullut, niin radiosta kuullut sen, että uitto loppu. Hämmästyhän minä kyllä, ja eikä siinä nyt ollut sen kuumempaa reagointia, että no se on sitten loppu. Ollaan se vähän erilainen se. Ensinnäkin jokien ylitys kyllä helpottui, kun siihen aikaan ei ollut vielä. Tai siltahan tuli kyllä Viitorannalle 80-luvun puolessa välissä, mutta sitä ennenhän se oli uiton aikana se kulkeminen aika tuskallista joskus ne puiden seassa. Sen puolella se helpottui kyllä niin venekulkussa. Kyllä tuntui pahalta. No se oli jotenkin romantiikka katos, että silloin se otti joka vuosi tuota. Ja kun minä jäin äidin veljeltä pois, niin silloin oli pari vuotta joku toinen roppumies ja sitten se on osoittanut justiin silloin 91 tuon oman pojan, mutta kun se kerkesi loppua uittaa. Ei kerennyt sitä tekemään.
Sinun rannoillas lapsuutein viettää mä sain. Kissan kääpälät kullerot ääreltäs hain. Minä törmältä kulkuas tarkastelin. Sinun helmassa sieluain ravitsin. Talvella kuohusi kahlitut on, joki uoma on jäi.